Vuosi 2024 jää historiaan yhtenä kuivimmista Suomen Lapissa. Metsäpalot roihusivat Inarijärvellä ja kuivuus vain paheni kesän edetessä. Lähdimme matkaan elokuun lopulla ja aikaa meillä oli varattu 25 päivää. Ruokatynnyrimme oli sullottu täyteen retkimuonaa, koska halusimme olla omavaraisia retken alusta loppuun. Itselleni näin pitkä reissu oli uusi kokemus, mutta ystävälleni Martin Trahanille se oli vain yksi retki muiden joukossa. Martin on melonut muun muassa Kanadan ja USA:n halki sekä myös Jukonjoen päästä päähän. Suunnitelmamme oli meloa ensin Lemmenjoki ylös vastavirtaan ja takaisin alas. Tämän jälkeen vastassamme olisi Juutuanjoen haastavat kosket, Inarijärven sokkeloinen saaristo, kivinen Vätsärin erämaa, jyvät akanoista erottava Routasenkuru ja lopuksi Munkelva joki, joka on tunnettu vesiputouksistaan. Retken päättäisi merimelonta aina Kirkkoniemeen asti. Tällä reissulla todistimme myös vuodenajan vaihtumisen. Näimme ruskan kauniit värit ja teepaitamme vaihtuivat toppatakkeihin. Kuulaat aamut sumuisella joella jättivät pysyvän muiston mieliimme. Tervetuloa mukaan! Starttasimme matkaan Lemmenjoen Jurkulahden leirintäalueelta, jonne saavuimme edellisenä iltana. Kovan tuulen vuoksi jäimme kuitenkin vielä yhdeksi yöksi hiomaan viimeisiä suunnitelmiamme. Suuret kiitokset Exvander ja Ivalon erätaksi, kun huolehditte meidän logistiikasta. Laitettiin kuivapuvut päälle, kun näyttää vähän siltä, että saattaisi alkaa satamaan. Niin ihan sen takia. Ja myöskin sitten tossa on tuo Härkäkoski seuraavana, mikä pitää todennäköisesti taluttaa kanoottiin. Niin paljon mukavampi mennä kuivapuvun kanssa, kun ei tarvitse kastella jalkoja ja tolleen. Toinen ylityspaikka, eli Härkäkosken kohdaltakin pääsee näköjään joen yli, jos haluaa mennä repun kanssa. Tai rinkan kanssa. Vesiputous pitäisi olla tässä Ravadaskengässä. Me ollaan menossa sinne katsoa tietenkin. Olen käynyt siellä joskus 30 vuotta sitten vaelluksella, mutta en ole koskaan melannut tosiaan täällä Lemmenjoella.
this is perfect. After a rough day of rapids and going upstream. How many kilometers did we do today? I think I have to check it on my phone, but it was Yeah. something like 20, 24, 25. Not bad day for upstream travel, so we could easily double that tomorrow. Yeah. I mean, we were also facing a headwind. Oh. Huomenta vaan. Kello on 7.30 ja vaikka edellään syyskuun alkuun ja elokuun loppuun, niin aurinko silti alkaa paistamaan tossa. Tai nousee. En tiedä, joskus 5 aikaa tai muuta, niin on valosaa vielä täällä pohjoisessa, kun valoa riittää pitkälle iltaa ja sit se tosiaan niin nousee tossa aikaisin aamulla. It's actually fucking great. Yeah, it is Vitun Iva Kavi. Such a beautiful morning. Yeah. I thought we would be freezing this morning. Yeah, but So far, so good. it was a little bit cold, but I felt that the sun came Yeah. behind the hill, so it started to immediately heat up. So. Matka jatkuu taas ja aika kaunis päivä tulikin. Ihan pelkällä teepaidalla pystyy melomaan ja silti aika lämmin. Eilen oli pitkät kalsarit jalassa ja kuivapukukin loppupäivästä ja se oli jopa vähän viileä senkin kanssa. Niin kiva lähteä melomaan tällaisella kunnon kesäkelillä. Ihan sika hauskaa. Tänään varmaan tulee kilometrejä, koska mennään alavirtaan ja kaikki ne kosket, mitkä eilen talotettiin, niin lasketaan tänne. And draw. This is nice practice before the Juutuanjoki. Just for the communication and things like that. Scenery is nice. Yeah, it looks beautiful. The sun is shining, it's warm. It doesn't feel being in the Arctic Circle. It feels being in Florida. Draw. Huvikseen tähän Searit Nivalle, missä on jonkunnäköinen tupa, aika uuden näköisiä rakennuksia, itse asiassa tämmöistä vaaleita puuta, niin pysähdyttiin tähän vaan vessaan. Käytetään nyt tilaisuus hyväksi. Sillä, että me näytän teille nämä mestat, jos jotakuta kiinnostaa. Me jatketaan tästä kohta matkaa, mutta mennään tänne sisään. Tää on käsittääkseni jonkunnäköinen tulistelutupa. Ei varsinainen niin kuin autiotupa. What do you think? It's amazing. Looks good.
puolukoita aika paljon kyllä täällä. It's delicious. Fresh and it's full of vitamins. I'm gonna paddle stronger, faster this afternoon. How is it called? Puolukka. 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 Berries were good. Yeah, this is good. And eddy out to the left, right side. Joku saattaa ihmetellä ja kyselläkin kommenteissa, että minkä verran mulla on esimerkiksi vaatteet mukana, kun mä oon 25 päivää reissussa. Niin en nyt kaikki ala luettelemaan, mutta kalsareita mulla on 3 kappaleet, sukkia mulla on 3 kappaletta, teepaitoja 2 kappaletta ja ne on kaikki Merinoa. Sen takia, koska mä oon testannut ja vertaillut puuvillaa ja keinokuituihin, niin ne kuivuu tässä, kun mä kohta ripustan ne pyykkinärulle, niin ne on tässä tuulessa, niin laitan tähän roikkuun, niin ne on aamulla kuivat. Thanks. Looks good. That's good. Cheese and pesto they are good together. I'm not sure about It's delicious. Yeah, it's really good. My God, it's good. Me laitetaan täällä pillit pussiin kello 9 ja valmistaudutaan huomiseen päivään. Todennäköisesti mennään Juutuajoelle ja siellä ehkä ensimmäiset kosket lasketaan ja sitten mahdollisesti jäädään sinne yöksi ihan vaan sen takia, että sinne voisi jäädä yöksi. Mä oon kuullut, että siellä on hienoja leiripaikkoja tai sitten painellaan Inariin asti ja sitten Inarijärvelle. En ole ihan vielä, tai ei olla vielä ihan päätetty, että miten tehdään, että mikä on huominen aikataulu. Tässä mennään päivä kerrallaan joka tapauksessa ja pyritään kuitenkin menemään ihan kunnollinen päivämatka joka päivä, että saadaan sitten päästään tavoitteeseen, mutta katsotaan mikä huomisen päivän osalta, että jos näyttää siltä, että se on tosi hieno paikka. Mä en ole itse asiassa melon ikinä Juutuajokeen, niin mä en edes tiedä, mutta mahdollisesti jäädään sitten maisemien takia sinne yhdeksi, mutta muussa tapauksessa painellaan se joki siitä läpi ja Inarijärvelle ja sitten mennään sinne jonnekin saareen yöksi, mutta ei tässä sen kummempaa. Me nähdään taas aamulla ja matka jatkuu taas huomenna.
Meillä on aamutoimet tässä tehty. Syötiin aamupalaa ja laitettiin teltat kasaan ja kamat kasaan ja laitetaan pikkuhiljaa kuivapukua päälle ja lähdetään melomaan. Se on jonkun verran tuulee nyt tänään, mutta me ollaan menossa tonne tän järvilaajentuman jälkeen tulee semmonen 11 kilometrin pätkä semmoista kapeata jokea ja sitten tulee Paatarijärvi sen jälkeen sitten. Ennen kuin päästään Juutuajoelle, niin ollaan melottu 30 kilometriä, eli todennäköisesti siinä on meidän tämän päivän matka. Täällä on kyllä aika nätit maisemat täällä, kuten kuvasta näkyy, niin mennään tällaisten nättien hiekkapenkereiden välissä täällä ja uskomattoman näköisiä leiripaikkoja. Tossakin oli äsken yksi laavu, tai ei laavu, mutta tulipaikka ja sellainen, ei pysähdytty siinä äsken, mutta kuitenkin. Tää pätkä ennen Paataria on kyllä tosi hienon näköistä. Hienon näköistä, ihan mun suosikki oikeastaan tällä Lemmenjoella. Tässä on hieno tämmönen hiekkainen alue tässä Lemmenjoen suulla ja sit mistä alkaa tää Paatarijärvi, niin täällä on aikamoisia eläimen jälkiä ja yksi mitä mä ihmettelin on tämmönen mä en oo mikään silleen, vaikka tykkään lintuja kiikarilla tihrustaa, niin aika outo tämmönen, mä en tiedä mikä tää on. Eli aika iso jälki. Tultiin tähän Paatarin loppupäähän, mistä alkaa sitten seuraava joki. 25 kilsaa melottu tänään ja kello on about 2. Nyt pysähdyttiin lounaalle hetkeksi vaan tähän lähin taloon itse asiassa kohtalaisen lähellä, mutta ollaan nopeita ja jatketaan matkaa. Tehdään pelkästään lounas ja vähän suunnitellaan mihin tänään mennään. Are you tired? No, I'm good. I mean, not sleeping well last night. No, I know it's okay.
Kuvan laatu ei varmaan enää päätä huimaan näin pimeässä, mutta paistettiin tuossa makkarat rannalla. Illalla oli ihan mukavaa istuskella siihen hetkeen. Sitten alkoikin satamaan ja mentiin telttaan. Ja mä oon vähän niin kuin toimistohommissa tässä, kuten silmälaseista näkee, niin lukulasit on päässä. Mä voin esitellä mun tämän systeemin teille, joita kiinnostaa. Kun mä näin pitkällä retkellä, niin tarvii aika paljon olla kuitenkin menee aika paljon tulee videoklippejä, niin mulla on tämmönen systeemi, missä mä pystyn kännykän kautta siirtämään muistikorteilta videotiedostoja tämmöiselle ulkoiselle kovalevylle. Mulla on itse asiassa 2 näitä. Toinen on niinku ihan vaan toimii backupina ja sitten nämä on 2 terasia levyjä ja sitten mä pystyn, tossa on muistikortin lukija tuolla ja sitten menee kännykän kautta tonne kovalevylle, niin saan varmuuskopiot tehty ja sitten myöskin ihan muistikortteja tyhjentää, koska mä teen nämä hommat tästä loppuun ja menen nukkumaan ja sitten nähdään taas huomenna aamulla, kun lähdetään melomaan. Hyvää yötä. Herättiin aika sumuseen, mutta tosi kauniiseen aamuun. Satanut koko yö ja myöskin illalla nukkumaan mennessä satoa. Eli useampi tunti satanut putkeen, mutta ei mitenkään kaatamalla, vaan jonkun verran. Tietysti tekee hyvää sitten, että saadaan vähän enemmän vettä tonne reissun loppupuolelle silloin, kun siellä vettä tarvitaan vähän enemmän, kuin on niin kuivat olosuhteet ollut. Niin. En yhtään pistä pahaksi, vaikka vähän sateleekin, mutta seuraavat päivät näyttää itse asiassa olevan aika hyviä. Huomenna on vielä pilvistä niin kuin tänään ja sitten sen jälkeen niin on aika aurinkoistakin ja suht lämmintä ja ei tuule juuri ollenkaan. Ainakin tällä hetkellä näyttää siltä. Niin saadaan aika hyvät olosuhteet tuonne Inarille, mikä on hyvä asia. Mä luulen, että me ensin tässä pistetään aamupalat ja sitten vasta puretaan teltat, koska on vähän semmoinen fiilis, että jos alkaa taas uudestaan sataa, niin saadaan sitten kamat silleen kuivana ja pystytään vielä käymään teltassa tarvittaessa ja tälleen. Have you been hungry? No. On this trip? I think my food is, I measured everything just fine. Yeah. I have just enough calories. No, I'm okay. Matka jatkuu. Meitä molempia vähän jännittää toi Juutuajoki ja sen kosket, koska ne on jotain 2+ luokkaa ja sitten tietenkin Jänisjoki on vielä enemmän. Ei ole koskaan melottu 2 koskia ja sitten mä en ole koskaan melonnut muuta kuin yksin. Niin tavallaan se yhteispeli on niin aika tärkeä juttu siinä hommassa. Paddle hard! Okay, then draw from right side.
Good. Good, good. And we draw more, draw more. Not too much. Change the side. Change the side to the left, yep. Take the left side. Take the left side. Yeah, thanks. Yeah, good. Back paddle a little. Yeah. Good. Draw, draw, draw. Well done. Amazing line until. That was cool. That was fun. Tultiin Ritakoskelle ja käydään skauttaamassa, katsomassa miltä se näyttää. Ja näyttää tosi kiviseltä tähän mennessä. Käydään katsomassa mikä on tilanne. Kosken oikealla puolella tällainen vähän niinku helpompi reitti. Me päätettiin mennä sitä, koska toi itse koski näyttää aika pahalta. Täällä on niin vähän vettä, että tuossa keskellä koskee ihan sellainen vaan seinä edessä. Ja niin tehdäänpä näin tällä kertaa, että mennään helpompaan reittiin, niin päästään jatkaa matkaa. Tää nyt ei ole mikään tarkoitus olla mikään sankaritarina siinä mielessä. Meillä on vielä kuitenkin satoja kilometrejä edessä, voi sanoa, niin se on hölmöyttä ottaa turhia riskejä tässä vaiheessa. I don't see the one over there, so on the right there is boulders. Yeah, what do you want to do? I think it's better if we keep going. Let's go there. Okay, we are on the boulder now. I don't know. Let's Paddle hard. forward, forward. Perhaps we don't run this. It was intense. I think there's no lines, there is only boulders everywhere. Even there. Yeah. We're full of the rocks everywhere. Yeah, it's quite hard to decide where to go because Yeah. I see rocks There everywhere. is just like some water above it. Yeah. them, so- Päätettiin just mennään tuolla Haapakoskenkin ohi, ei kannata laskea, se on ihan täynnä kiviä. Ei sinänsä niinku... Voisi sitä yrittää, että ei ole vaarallisen näköinen, kun virtaus on niin pieni, mutta sitten taas toisaalta, kun se näyttää siltä, että me ollaan siellä saman tien poikittain, niin turha sitä on lähteä yrittämään. Me vaihdetaan puolta ja liinataan tämäkin koski. Ja tuossa oli äsken kalamies, joka sanoi, että se on asunut 53 vuotta täällä. Ja hänen mukaan sen 50 vuoden aikana joki on ollut
näin matala ainoastaan yhden kerran. Et nythän on ihan poikkeukselliset olosuhteet täällä pohjoisessa. Tultiin Jäniskoskelle ja tästä kyllä tiedetään heti, että ei lasketa sitä, koska se on aika hullu. Avokanootilla ainakin tällaisessa veden korkeudessa, niin tuossa kalamieskin sanoi, että älkää missään tapauksessa menkö sinne. Ensimmäinen keikka tavaroit vietiin ja nyt noustaan takaisin joen pohjasta aika jyrkkä rinne tässä. Kohtalaisen pitkä kantamatka, täytyy sanoa, olla aika rankkaa. Toivotaan, että saadaan 2 kertaa kaikki tuotu. Laitettiin itse asiassa teltat pystyy tähän Jäniskoskelle akselin laavulle. Jäädään tähän yöksi. Huomenna mennään Inarin kautta sitten tai Inarin kylän läpi, melotaan tuo Juutuanjoki ja sitten mennään Inarijärvelle ja sitten on luvattu aurinkoista keliä tuohon alkuviikkoon, eli saadaan olla aika hyvässä säässä ja sitten tuulettomassa säässä, niin muuttuu hetkeksi vähän helpommaksi tämä homma. Mä veikkaan, että viikko pyöritään tuo Inarilla ja sitten sen jälkeen sinne Vätsäriin sitten siellä sitten tuleekin haastetta varmaan senkin edestä. Fjällrävenin kephousut on meikäläisen luottovaruste, jota käytän retkeilyssä ja melomisessa, mutta aika usein nämä on mulla jalassa myös vapaa-ajalla. Stretchkankaan ansiosta nämä on maailman mukavimmat päällä, mutta kuluvissa kohdissa on käytetty Fjällrävenin omaa kestävää G1000-kangasta. Nykyään näitäkin myydään eri lahjepituuksilla, joten jos olet kuten minä eli lyhytjalkainen mörökölli, enää sun ei tarvitse lyhentää housuja niin, että polvivahvikkeet on nilkoissa. Partioitosta näitä löytyy jokaisessa koossa ja myös värissä ja naisille on myös omat versionsa erilaisille vartalotyypeille. Joten jos olet täydellisen istuvia retkeilyhousuja vailla, käy tsekkaamassa partioaitan valikoima. Ollaan nähty ihmisiä joka päivä, eli ei ole silleen ollut mitenkään erämaista. Ja aika hauskaa on ollut jutella monienkin kanssa. Moni on tunnistanut meidät niin kuin Martinin kanssa Instagramista. Ja sitten tuossa kävi tänään äsken semmoinen norjalainen heppu, jonka kanssa pitkään puhuttiin. Ja terveisiä vaan sinne. Arctic Sea Kajakker löytyy Instagramista. Ja sitten puhuinko mä tuossa laavulla on yksi semmoinen aasialainen kaveri, joka oli pyöräillyt tuolta Istanbulista Nordkappiin ja nyt lähtenyt tiputtelemaan sitten takaisinpäin, niin aikamoista reissua sielläkin heitellään. Joo, ei tässä mitään sen kummempia. Nukkumaan taas ja keräämään voimia huomista varten ja huomenna jatkuu hommat ja pysykää mukana, niin nähdään aamulla. Moikka! Saatiin kamat kanottiin ja nyt lähdetään jatkaa matkaa Juutuanjokeen. Pari koskee vielä ja sitten se loppukoski, jonka nimi taisi olla Alakoski. Mennään se mitä todennäköisemmin kävellen. Täällä on niin vähän vettä, kuten olette kuulleet aiemminkin. Mutta ei valiteta. Ihan mukavaa. Säät on ollut meidän puolella. Täällä on ollut kuitenkin aika lämmin ja lämpimät yötkin. Kun katsoo kalenteria ja sitten ei ole paljon satanut, niin ollaan saatu mennä hyvässä kelissä.
Draw, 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 draw. Good. Oh fuck! Woo! Good. Drop. Oh, that was fun. Yeah, yeah. Your line was perfect. Yeah, I don't know. I missed. It was good. It was good. It was not easy to see. Draw a little bit. Draw, draw, draw. Draw more. Then, yeah, cross, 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 cross. Nice. Good. Nice. All that? Yeah, probably 80 out. To the shore. Saavuttiin Inarille ja kalastusluvat on voimassa nyt, että otettiin Martinillekin viikon kalastuslupa tähän Inarille. Tuntuu aika rentouttavalta ton jokihomman jälkeen tulla tänne järvelle, kun ei enää tarvitse kanniskella kamoja ja sitten toisaalta niin tuntuu, että aika leuto tuuli ja hyvä meininki. Tässä me aloitetaan vielä pari tuntia ja katsotaan joku saari, mihin mennään. Yöksi laitetaan leiri pystyyn ja kokkaillaan ja tolleen. Löydettiin kiva leiripaikka tästä Nopaniemestä 7 kilometrin päässä tuosta Inarin keskustasta. Laitetaan tähän teltat pystyyn ja silviisiin. Teltta oli itse asiassa parin viime yön jäljiltä aika märkä, niin mä laitan sen tuossa pystyyn ja sitten kuitenkin pistin ton mikä toi, kun mä oon puhunut englantia tässä viime päivät, rainfly, eli siis ton sanokaa nyt, mikä toi on toi päällisosa, kala hyppäsi tuo. Mut laitoin sen tuonne roikkuun, se oli ihan läpimärkä ja sitten pistin teltan pystyyn ja tuohon vähän tuulettumaan ja sitten sain vinkki vaan, että tiskirätti, niin silloin on hyvä putsata, tai siis kuivata tuo ulkoteltta aina aamuisin ja ennen kuin pakkaa teltan, mutta siitä huolimatta, että mä tein sen, niin oli aivan märkä ja sitten se oli kostuttanut myöskin tuon sisätelta, että se oli tuo lattiakin ihan märkä, niin joutui sitäkin vähän kuivailemaan. Mutta mä tykkään tuosta MSR-teltasta aika paljon niin kuin muuten, mutta se on kevyt ja näppärä, mutta sitten jotenkin se, että se ulkoteltta on erillinen ja täytyy laittaa sitten, pystyttää ensin sisäteltta ja sitten vasta ulkoteltta, niin ei ole kauhean näppärä. Kävin äsken uimassa, niin mä laitan tästä parraminttia. Hyvin toimii peilinä toi kamera. Käytän kyllä itse kotonakin tätä Dick Johnsonin partaöljyä, snake oilia. Näitä on eri tuoksuisia. Okei, myönnetään. En kovin usein ota eräretkelle mukaan, mutta näyttää hyvältä, kun mennään tuohon yhdessä tonne nuotiolle. Ja fish again. Yeah. This is the another option is to put it like this, but Okay. probably not that safe. How do you like it? Yeah. Well. It's always good.